et tarvitse ambulanssia. Jäälihalli, joo. Jääkiekossa tota, en pääse tuohon lähelle, mutta tota, kolme ambulanssia tarvii, joku murtuma varmaan tai avohaa. Mikä siellä kävi? Käsi poikki. Luu läpi ihosta. Kyllä. No ei oo ihan irti poikki, että kyllä se on tallella sen käsi. Tällä tavalla. Onko mitään tukia? Mitä? Joku käytetään sitä päin. Mä sen sukka. Ei sukka, se on tässä ikään. Mitä nää nyt tuommoista? Mitä soittaa nyt? Onko kevämpää? Elää sinä soita, minä oon soittanut jo. Joo, mutta siis... Se on tuolla puhelimessa. Siellä on puhelimessa. Onko mitään jäykkää semmoista keppiä tätä paskaa? Ai, joo, no kunhan jollakin peittää sen. Eikö se pitäisi saada joku tuki tuntua? Ootaako sitä? Ei, alkakaa irrottaa varusteita tuosta, niin luistimet ja lasta ja näin, se ei kyllä näy kentällä. Olisiko cyclingin suosi? Joo. Laita kuvaa asentoon. Nyt onko mitään kalsareita tai että saa jäykäksi? Nyt on lattialla sitä vähän. Eikö mä siis kuvaa asentoon käsi? Ei sitä verta tuu paljon. Vuotaako se? Ei. Ei voi paljon. Ei voi paljon. Mutta ihan oli suunnattu molemmat ruunpäät esiin. Molemmat ruunpäät esiin. Mitkä on fiilikset nyt? Joo, mä pois. Kerro nyt taas. Sitten vähän häivisin kameran kanssa. Pitäis katsoa ottaa muutama yhä. Niin, vielä vaan niinku ihan täällä pois. Kumpi pois? Joo, sen suuntaan. Onko tuolla joku jossakin? Joku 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 mistä? Mä en tiedä. Nosta vaan jalat. Kannattaa nostaa jalat. Onko nyt luistimet pois? Sillä tulee verta päähän. Nyt menee se veri sinne kättä ja valloo. Kyllä se on ensin. Terve. Ja pointti. Jäi. Ei hitsi, menee hyvää suojaa. Kantessa pelkästään. Minä tässä kameralla. Joo, saa kuvaa, että se on alueella.
on raiteli tota noin. Laitan tippa sulle. Saatko pysyä tuon pojan? Joo. Etä saa allerginen millekään lääkäaineelle. En mä valita. Paljonko sä painat suurin piirtein? Ei oo kattanut. 50 kilo. 60, no okei. Aika laiha poika kuitenkin. Saattaa näyttää varusta päällä isolta. Ikä alle vai yli 16? Mitä? 16? Kato! Sä oot käyttänyt jo 16. Se on lähtee. Hyvä paikka. Hyvä kävyy.